neljämetriä katkaisemme tulee kaupungin. Se on sammalta vastattu ja se on ojitettu jossain vaiheessa suolla aika ojittaa. Erkopentin osoitti vielä vähemmän, niin että reuna alueelta oli puuttuu. Niin teemikko on suunnittelemassa ja Lapo on liioitin vuokkaussopimuksessa. Se oli vanha vojaamispaino, no samman seikan. Ojapohja ja pitkinen tultin ja palasen ja sininen liekki. Joo. Niin kauan kun se täytyy veden. Joo. Onko se yhtä medaalia? No sitä. Suokaa. Mutta tämä on se, silloin, jos muut pojat tapahtuu sitä, sitä videota maapallokunnasta. Että joskus on Niko esihistorian aikana niin ollut Niko, iso osa maapallosta. Semmoisen metaanipalon vallassa tällaisena pätkä siitä.